Suomessa työttömyys on edelleen kasvussa työ- ja elinkeinoministeriön mukaan, vaikka kesällä oli yli 60 000 avointa työpaikkaa. Selvitimme, mitä mieltä ihmiset ovat työttömyyden tilasta. Oletko ollut työttömänä vastoin tahtoasi tai tunnetko jonkun, joka on ollut työttömänä? En ole itse ollut, mutta kyllä kyllä tunnen jo. En ole koskaan ollut työttömänä. Olen ollut työttömänä. Kyllä ja kyllä. Pitäisikö työttömien tukea lisätä vai vähentää? Tällä hetkellä varmaan ei pitäisi vähentää niin kuin tapahtuu, vaan työttömiä pitäisi tukea takaisin töihin. No ei ainakaan enää vähentää. Mä en oikein voi vastata siihen, että pitäisikö lisätä tai vähentää, mutta sen tuen laatu on niin kuin se kriittinen kysymys siinä. No mun mielestä niin kyllä tämä on ihan hyvä, mikä nyt suuntaus, että vähän ehkä kiristetään. Miten työttömyys vaikuttaa ihmisiin ja yhteiskuntaan? Kaikin puolin huonosti tietysti. Työttömät itse voivat huonosti, mutta sillä on vaikutuksia niin kuin joka alalle. Ja erityisesti mä suren nuorten puolesta ja tietysti lasten puolesta, että jos vanhemmilla on työttömyyttä, niin monelle lapselle varmasti tulee paljon siitä ongelmia. Pidemmän päälle pitkäaikainen työttömyys niin tietenkin vähentää ihmisen omaa tuntoa siitä, että pystyy vaikuttamaan, pystyy edes luomaan mitään tässä maailmassa ja mitä pidemmälle se sitten menee, niin sitä suuremmaksi riippakiveksi muodostuu siitä yhteiskunnalle. No kyllä se lamaannuttaa ja tekee semmoista toivottomuuden tunnetta mun mielestäni.